Hiila taas toraksi ja pääkin samalla ennen kuin mä kuolen. Jep, no niin, lyö sillä kirveellä, niin katsotaan mitä tapahtuu. Mihin se osuu? Jalkaan. Peini vilkkuu, mutta se häviää nyt. Sä et näe tästä, se tässä kävi. Ennen. Sun täytyy tulla tähän näin. Mutta ei mun pakko saada peini ensin, ei tästä ei, muuten ei, mitään. Ei, mutta kato, tuu tähän, otat sen tähtäimelle, mä lyön sua ja ammut saman tien. Ei se toiminut viimeksikään. Se pitää jäädä se peini. Pitää murtua toi jalka. Sitten mä hyppään vittu jostain kalliolla. Sit sä kuolet vittu. Ei kai tästä kuole. Nyt on peini. Missä se on? Se kävi vittu sit. Onko snipers kävi vielä hengissä? On, kävelee tuolla. Vittu hankala osuu tällä vapisevin käsi. Mä sain tehtyä se. Ei siis kuollu. Snipers kävi, kuoli. Siis tossa vasemmalla snipers kävi. Ei, mä ammuin tuolta putken päälle. Ai, eli sä sait tehtyä? Joo. Eikö sulla ole vielä sitä tässäkin?